mietitäänpä alkuun pieni leppoisa tarina uskonnon vapaudesta. Seurakuntalaisessa Mailis Janatuinen kertoi 1930-luvun Japanista ja siellä tapahtuneesta keisarin palvonnasta. Taustana on se, että siellä on tämmöinen isen pyhäkkö, joka on tärkeä, koska sitä pidetään keisarisuvun syntypaikkana. Ja maassa oli tapana, että koululuokka tekee palvontamatkan tuohon pysäkkiin. Ja sitten oli tapahtunut sillä tavalla, että eräs kristitty 12-vuotias poika Ogasin kaupungista, Kiifun läänistä, ilmoitti, että hän ei aikonut lähteä iseen eikä sinne lähtisi myöskään hänen veljensä. Ja syynä oli se, että he olivat kristittyjä, he suostuivat palvomaan ainoastaan kristittyjen Jumalaa. Tämä kauhistutti opettajaa ja hän kutsui äidin paikalle, mutta äiti olikin sitten samaa mieltä ja tästä johdettiin sitten poliisitutkinta. Ja täältä rupesi nousemaan tästä virallista kannanottoa siitä, että tämä keisarin palvonta nyt ei oikeasti ole mikään uskontosanan täydessä mielessä. Tämä on täysin neutraali, ainoastaan kansallismielinen asia, eli jokainen ihminen pystyy ilmaisemaan hänen sitoumuksensa Japanin valtioon tämmöisellä rituaalilla, jossa ei ole mitään syvempää uskonnollista sisältöä, koska luonnollisesti 1930-luvulla Japanissa kukaan ei oikeasti oikeasti uskonut, että keisari oikeasti oikeasti on Jumala. Ja tästä on vedetty sitten aikamoiset kierrokset. Seuraavaksi ruvetaan puhumaan toisestaan maailmansodasta ja Pearl Harborista ja siitä, miten tämmöinen suhtautuminen uskonnonvapauteen jotenkin liittyisi siihen, että Japani sitten oli kauhea tässä toisessa maailmansodassa. Ja minun mielestäni tämä on hauska. Koska kristityt tietysti tässä korostavat, että on tärkeää, että kristityt saavat toimia kristillisen vakaumuksensa mukaisesti ja kaikki kristityt ovat maillisia natuisen mukana siinä, että on ihan tyhmää mennä palvomaan jotain keisaria ja että onhan se nyt ihan selvästi epäjumalan palvelusta ja muutenkin asiatonta. Mutta tälle on olemassa Analogi, analogi, joka on Suomessa ollut aina verevän keskustelun aihe, eli esimerkiksi suvivirsi ja enkelitaivaan, jota sitten laulatetaan erilaisissa tilaisuuksissa, joissa on koulujen oppilaita, muun muassa ateistien lapsia, ja nämä perustelut näille ateisteille ja ateistien lapsille tuntuvat olevan hyvin samanlaisia, että no... Eihän se nyt oikeasti ole uskonnon harjoittamista, ei yksi virsi uskonnon harjoittamista tee ja niin edespäin. Ja tässä tavallaan nousee taakse se, että jos ne rupeaa argumentoimaan tätä, niin siellä nousee se, että kristitty ei näe näitä tilanteita ollenkaan samanlaisina sen takia, että kristityillä on Jumala ja siihen Jumalaan liittyy se pyhyyden kokemus ja mikään ei oikeasti voi sinulle olla tärkeää ilman, jos se ei ole Jumalaan sidottu. Ja sen takia kaikki ei-teistiset argumentoinnit ohitetaan ja sen takia kristityiltä puuttuu täysin empatia. Ne kykenee ymmärtämään samanlaisia tilanteita, vaan jos ne on teistisiä. Ja sen takia se argumentaatio tavallaan menee niin, että jos sä olet kristitty ja sulle on jokin asia tärkeä, sinä et halua lähteä tekemään jotain, mikä sinun mielestäsi on epätotta. Niin se on arvokasta, koska sinulla on teistinen vakaumus. Mutta jos sä sitten pidät sitä vaan tyhmänä asiana ja sinun mielestäsi on idioottimaista ruveta halveksimaan itseään menemällä esimerkiksi palvomaan jotain keisaria jumalana tai laulamaan suvivirttä, niin kuin jossain olisi joku näkymätön taikamies, niin jotenkin, koska tätä ei ole sidottu jumaluskoon, niin sitten siinä ei ole sitä samanlaista, samanlaista sitoutumista, mikä tavallaan nojaa siihen, että jumala tekee asioista erityisiä. Ja tämä taustaoletus on semmoinen luonnollisesti, että sitä ei ateisteilla ole, joten se, että sä teet tämän kannanoton itsessään, on jo maailman kuvallinen kannanotto itsessään. Eli sä et pysty neutraalisti kaikkien maailmankuvien ulkopuolelta tulemaan ja sanomaan, että nämä teistiset ovat arvokkaampia kuin nämä ateistiset, koska tavallaan sä yrität todistaa sitä, mutta tämä on tavallaan se, mitä sä oletat sinne taustalle. Ja tämä on mun mielestä semmoinen asia, että mun mielestä on todella helppoa ymmärtää, että minkä takia ne kristityt eivät ole halunneet lähteä sitä keisaria palvomaan. Ja minun mielestäni se uskonnonvapauden puolesta taistelu tarkoittaa juuri tätä. Eli minä olen Mainis Janatuisen kanssa aika samaa mieltä siitä Japanin tilanteesta, Tosin sillä erolla, että minä nyt en välttämättä näe tätä tällaista uskonnonvapauden ohittamista jonain semmoisena, minkä vuoksi kannattaa nyt erikseen lähteä manaamaan assosiaatioita vähintään mieleen, jos ei peräti kausaalisuhteisiin tai ilmituotuihin ajatuksiin siitä, että mistä seuraa mitäkin, niin siitä nyt en ole kauhean samaa mieltä, että mun mielestä ei ole kauhean asiallista sanoa, että Japanin suhtautuminen länsimaihin johtui siitä, miten he suhtautuvat uskonnonvapauteen, mutta Ta, mä näen, että tässä oli kuitenkin selkeästi 1930-luvun Japanissa uskonnonvapauden ongelma. Ja sen uskonnonvapauden ydinongelma tavallaan on just se, että ensinnäkin sieltä tullaan sanomaan, että joo, itse asiassa, ei, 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 tämä ei ole uskonnonharjoittamista. Tämä on vain kansallismielinen, täysin maalinen sitoumus ja tämä on vain tyhjä rituaali. Tämä ei tarkoita mitään. Se on se ongelma. Ja, ja sitten tietysti, jos tästä ei olla samaa mieltä, niin sittenhän se astuu siihen hämmentävään tilaan, missä se yhtäkkiä onkin sitten ihan eri juttu, koska se Jumalahan nyt on semmonen eri juttu kuin se semmonen sekulaariuskomuset, uskovaisten uskomukset ja mielipiteet ovat arvokkaampia kuin sekulaarien ja ateistien, koska. yeah.